Vainotun virsi. Olen minä laiska joukko, ei käy multa työlästoukko, ei käy laatuun elonkorjuu, mielekäs mieleni torjuu. Joutenolo oppi mulla, vetelyys jo saisi tulla, vätyksenä jäisin maate, siinäpä namuisa aate. Vetelyyttä vartoessa, leppoisia jutellessa, kirjoittaakin ehkä taidan, kaukovainiolla laidan. Laiska olen vaanen turhaan, yllytetään itsemurhaan, tarkemmin kun ajattelen, virne suussa sadattelen. Olen minä joukahainen, vanhanlainen valkojoutsen, kansallislintupavainen, pyhä, mut samalla mainen. Jospa minut ammuttaneen, tussarilla suolattaneen, jyvällekö vihulaisen, objektiksi vainolaisen. Parast puoli kuolematon, salalähtö arvaamaton, kyselevät vailla vertaa, muistellaan 1000kin kertaa. Luopiot on kyynisiä, laulummekin kyymäisiä, käärmeitäkö koko sakki, vastaan on pantava pakki, pakin on oltava rakki, pakin on oltava rakki.